Ostan virolaiset pulkat, pyöreät ja reippahat, kuukaudessa vaihtuvat, tavoitteena joulukinkkurahat. Mut mieles pyörii makkarat, kebabit, pullat ja piirakat. Kaapit on täynnä karkkia, hei, niitä säästellä onnistu ei. Oi, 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 pulkka kun on, lautasella pizzaa, houkutus mahdoton. Mut jos porkkanaa pöytään pyöräyttää, tarviika pelmeenistä silloin kieltäytyä. Kun salille ne menee, hikihatussa huiskii, mut illalla kakkupalat heille taas kuiskii. Sokerin kutsu se korvissa soi, virolainen pulkka dietissä huonosti voi. Oi, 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 pulkka kun on, lautasella pizzaa, houkutus mahdoton. Mut jos porkkanaa pöytään pyöräyttää, tarviika pelmeenistä silloin kieltäytyä. Vielä viikko on aikaa, tiukka linja päällä, mut ohi kulkiessa mäkkärillä taas häärää. Vain yksi hampurilainen uskottelee itselleen, ja dieetti jää taas kerran puolitiehen. Oi, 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 niin pulkka kun on, lautasella pizzaa, houkutus mahdoton. Mut jos porkkanaa pöytään pyöräyttää, tarviiko pelmeeneistä silloin kieltäytyä?